sitä painaa sit se tökkää sen terenkaiden väliä, niin se ampuu sen siitä. Onko lähemmäs se ihan suolta? Niin ja tosiaan tässä on myös näyttö, mikä näyttää näitä etäisyyksiä. Se on kuitenkin. Mä en vähän nähtiä, jos saa tuolla. No niin, nyt. Ja sitten tää mun tämähän on tosi hauska, että tämä on paras johtelinkiä, että laitetaan tomeen objektissa, laitetaan oma säätö ja sitten niinku, sit niinku, tarkoituksena on tuo, niin nyt mä niinku säädän tämän mallisesti, niin sitten tuo olisi jotain, niin sitten on tuo vaikka säätö, että kumpi osuu sinne jotain. Eli nyt menee niinku, että tarkoitus on se.